Tällä videolla me käydään läpi sitä, miten Formulatorin tapausjäsennys on rakennettu. Formulator automatisoi tiedonkeruun. Sinä voit keskittyä olennaiseen. Formulatorin tapausjäsennys etsiytyy pintaa syvemmälle juuriongelmaan. Se kartoittaa yhteyksiä menneisyyden, nykyisyyden, traumojen, nykytoiminnan välillä ja auttaa asiakasta asettamaan tavoitteita. Se auttaa myös sinua ammattilaisena reflektoimaan sitä, miten asiakkaan haastavat vuorovaikutustoimintamallit mahdollisesti tulee näyttäytymään työskentelysuhteessa ja edesauttaa sua näin rakentamaan ja ylläpitämään allianssia. Ja tämän Formulator tekee tavalla, joka edistää asiakkaan toimijuutta. Tämä on myös näyttöön perustuva, ihmiskeskeinen, integratiivinen ja transdiagnostinen väline, joka vahvistaa asiakkaan muutosmotivaatiota. Formulatorin tapausjäsennyksen sisältö. Tässä sä näet nämä 8 eri osa-aluetta. Me tullaan käymään nämä kaikki läpi. Eli laukaisevat elämäntapahtumat, ihmissuhteet, työelämä, vaikeat kokemukset, tunnesäätely, lapsuuden merkitys, oireet ja tavoitteet ja motivaatio. Laukaisevat elämäntapahtumat. Näitä me aluksi kartoitetaan sillä ajatuksella, että jos ihminen nyt hakee apua, niin todennäköisesti siellä on ollut elämässä viime aikoina tai viimeisen vuoden parin aikana kasautuen sellaisia kuormittavia tapahtumia, että ne on ylittänyt ihmisen sen hetkiset psyykkiset voimavarat ja käytössä olevat strategiat. Sitten me tiedetään, että työelämään läpikäynti on varsin olennaista tai opiskelukonteksti. Tutkimusten mukaan terapia on tehokkaampaa, kun siellä tarkastellaan myös työn tai työsuhteiden tai opintoihin liittyvää näyttämöä. Tällä läpikäydään työn luonnetta, vastuita, työn suunnittelua, toteutusta, työn sosiaalisia puolia, työtyytyväisyyttä ja työkykyisyyttä. Fokus Formulatorin tapausjäsennyksessä on ihmisessä ja ilmiöissä pikemminkin kuin diagnoosiluokissa, mutta tietenkään oireilua unohtamatta. Eli täällä myös kartoitetaan ihmisen ahdistusta, masennusta, itsetuhoisuutta, päihteiden käyttöä, uupumusta, syömistä, kehonkuvaa, unettomuutta ja vaikkapa keskittymis- ja muistiin liittyviä haasteita. Se, mikä on selvästi ollut nähtävissä jo tällä lyhyellä ajalla, on se, että ihmiset tuo täällä enemmän vaikkapa kehonkuvaa ja syömiseen liittyviä haasteita ja päihteiden käyttöä kuin mitä tavanomaisesti vastaanotolla alkuun. Konkreettiset tilannekuvaukset auttaa meitä yleensä ymmärtämään sitä, että minkälaista se ihmisen arki ja jaksaminen on. Ja sitä varten näitä kartoitetaan, pyydetään ihmistä kuvaamaan 1 tai 2 tyypillistä viimeaikaista haastavaa tilannetta. Ja näistä sitten autetaan ihmistä tunnistamaan sellaisia vastavuoroisia asetelmia, kokemuksellisia paikkoja, ajatuksia, tunteita ja toimintavalmiuksia, mitkä näihin vaikeisiin tilanteisiin liittyy. Ja erityisen tärkeää on tietysti ymmärtää, että minkälaista se ihmisen tunnesäätely näissä vaikeissa tilanteissa on. Ja tätä kautta me päästään kartoittamaan niitä tyypillisiä toimintaketjuja, miten ihminen pyrkii tulemaan toimeen vaikeiden sunteiden kanssa ja suojautumaan tällaisilta vaikeilta kokemuksilta kuin vaikkapa yksinäisyys tai riittämättömyys. Ja näitä tunnesäätelyä tarkastellaan niin yksittäisten strategioiden kautta kuin sitten tekemällä summanmuuttajia siitä, että onko nämä pääosin tasapainoisia, ylisäätelyä vai alisäätelyä. Meidän on aina olennaista ymmärtää sitä, miten ihminen voi ihmissuhteissa. Miten hän voi suhteessa itseensä, miten hän voi suhteessa muihin. Ja tässä on muutama esimerkki siitä, että minkälaisia asioita täällä vaikkapa etsitään. Kuinka terve se hänen suhtautumisensa on itseen tai muihin. Näkyykö siellä vaikka vaativuutta, hallinnan tarvetta, taipumusta asettaa itseä muiden yläpuolelle, vihaa, hylätyksi tai torjumiksi tulemisen pelkoa, impulsiivisuutta, rajojen haastamisen vaikeutta tai vaikeus jotenkin näyttää omaa haavoittuvuutta
toiselle. Joissain tapauksissa myös se lapsuuden suhteiden tarkastelu on tärkeää. Kiintymysteoria on tuonut meille paljon ymmärrystä siitä, miten paljon ihminen muovautuu jo varhaisissa ihmissuhteissaan. Tätä lähdetään kartoittamaan sitä kautta, miten ihmisen perustarpeet on kohdattu siellä vanhempien kanssa. Esimerkiksi katsotaan, että miten turvalliseksi ihminen on itsensä kokenut, hyväksytyksi, miten hän on saanut hoivaa, onko tunteita saanut ilmasta, onko siellä löytynyt rentoa mukavaa yhdessäoloa, entä miten autonomia on tuettu, rajojen asettelua, entä miten oikeudenmukaisuus ja sosiaalinen vuorovaikutus perheessä on yleensä toiminut juuri tämän yksilön näkökulmasta. Ja viimeisimpänä, kun ihminen on käynyt läpi varsin kattavasti erilaisia asioita, noin 35-45 minuuttia, hän pääsee tarkastelemaan sitä, että mitä mä olisin oikeastaan valmis muuttamaan. Häntä pyydetään ottamaan pieni reflektoiva hetki ja pohtimaan, mitä haluaisin muuttaa. Mikä voisi olla mielekäs tavoite? Ja mitkä asiat voi toimia muutoksen esteinä tai mitkä asiat voisi tukea mua tämän tavoitteen saavuttamisessa?